Jos tulis ydinsota ja sun pitäisi asua 1 viikko jossain näistä 3 asunnosta, niin missä sä asuisit? Ja tää ensimmäinen asunto, tää on jo aivan sairas. Rauhallinen ja tunnelmallinen mökki metsän keskellä, kaukana ydinsodasta. Ihana jouluinen teema jatkuu myös ulkoa sisälle. Keittiössä aivan täydelliset safkausmahdollisuudet ja näkee myös hyvin ikkunoista ulos mahdollisia vaaratilanteita varten. Näitten seinien sisällä sä oot kaikelta turvassa, mutta tää on kyllä sisältä ehkä hieman vähän kriipi. Löytyy TVtä, löytyy takkaa ja hyllyt täynnä kalliita esineitä. Kaiken kaikkiaan tässä on puitteet kunnossa. Tää piha on äärimmäisen viihtyisä, ei jälkiäkään ydinsodasta. Jos sä tykkäät asusteista ja muodista, tää on sulle. Kommentoi minkä sä näistä 3 valittisit. Mä ehkä valittisin tän viimeisen. Fallout 76 uusi päivitys tuo nää 3 ja paljon muita uusia asuntoja. Käy testaa ja luo oma selviytymistarina.